vähän eri asia kuin kesällä. Älä nyt leikkaa. Saatana. Jos mä teen teistä biisiä, niin pitäis kunnioituksella suhtautua siihen. Löytyisikö sä ottaa ton kassun? Ajatko sä viiksiäs mä? Se on helpompaa, jos ei tää auto liiku. After shave. After shave. Shame. Siihen on ollut hirveä pitkä matka, että on päässyt keikoilemaan, että siihen on joutunut tekemään monet vuodet töitä. Niin se on eräänlainen palkkio se, että jos yleisö ottaa sitä hyvin vastaan. Rasvoja, ootko saatana? I do. When you want to try it, you take my hand, baby, here I am. Love is an angel. Hi, I'm the second bass. By the way, don't smoke when you play. Et Suomessa muka tasa-arvo. Nyt vasta ollaan tehty se lakiesitys, että avioliitossa tapahtuva raiskaus kriminalisoidaan. Euroopassa on ainoa toinen valtio Turkki, missä tätä kyseistä lakia ei ole. Siellähän naisen asema, mikä on. Äijät saa panna silloin, kun panettaa. Äijät on semmosia 180 senttisiä sladdeja joka ikinen. Siittiesoluja päätäynnä. Ja semmoiset tyypit hallitsee meitä. Vaikka naiset nyt tietenkin on tehnyt aikojen alusta musiikkia, niin edelleen rockmusiikki jotenkin koetaan sellaisen miehisenä alana. Noi biisit syntyy sillä tavalla niin kuin mulle, että jostain tulee melodia, joka alkaa soimaan päässä ja siitä se sitten kehittyy ja siihen tulee niinku lisää juttuja mukaan, siihen tulee kitaroita ja väliosia ja kaikkea. Rummut rupee kumisee päässä. Jos on paikalleen jäänyt jossain asiassa, niin pääsee eteenpäin tuollaisen luomisprosessin kautta. Ne menee jo vähän yli. Niin, No yksi tuoppi tippu lattiaan. No suoraan tuon saatana koneen päällä. 3,5 tonnia torjo. Harvemmin muijapataljoonat lähtee tuolta noin ryöstelee ja raiskaamaan kansoja, tappamaan kansoja, vallottamaan itsellesi lisää elitilaa. Sota on miehen luoma. Tämä yhteiskuntahan perustuu kyöräämiselle ihan täysin. Me oltiin soittamassa tuolla Helsingin naisunionin järjestämissä glamour-bileissä. Siellä oli sitten kovaa litania, niinku tiukkoja eukkoja. Siellä oli lesboja, transvestiitteja, niinku kaikkea vaihtoehtoihmisiä.
Tehdään sellainen juttu, että laitetaan niinku lappuja hattuun ja jokainen nostaa yhden ja siihen tulee sit reikä. Joo. I shot her in the eye, and she believed every word I said. Such a fool for a girl that I cared to love. Curious little fingers crawling up my leg, and there it is again, forgiveness. Todella jotenkin hienoa havaita, että pystyy kaatamaan miesten ja naisten välisiä raja-aitoja. Esimerkiksi täällä soittamisella.